Hyvää huomenta. Taitaa olla päivän numero 8. Kello on vähän yli 6. Lähdin ajelemaan just kohti Nakhon Pathomia. Jumalauta, koko aamu taas tämmöstä. Siellä seuraavat ja tuolla on lisää. Nämä pikkutiet on tämmösiä. Vähän väliä lähtee näitä koiria perään. Hei! Ja siellä näkyy taas. Joo. Jatketaan. Hei! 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 Joo, ne on kyllä ihan perseestä nuo katukoirat. Jos niitä yrittää polkea karkuun, ne menee ihan hulluksi. Minä silloin ekoina päivinä yritin pari kertaa. Nyt on huomannut, että pitää vaan pysähtyä siihen tai mennä tosi hiljaa ja huutaa, että hei! Hei! Niin kyllä ne sitten vähän aina perääntyy ja pääsee pikkuhiljaa etenemään, mutta hemmetin raivostuttavia. Sitten välillä ne tulee ihan yllättäen jostain kämpän pihasta ihan täysiä tohon pohkeen viereen. Niin sitten joutuu hyppää pois pyöräselästä ja se on vähän vaarallistakin. Mut joo, ei niille taida mahtaa mitään. Niitä on täällä pikkuteillä aika paljon. Varsinkin tälleen aamuisin, niin ne on kaikista ärhäkimpiä. Paljon kyllä lintuja perään joka suunnassa. Lähtee näistä pusikoista karkuun, kun minä ajan. En tiedä näkyykö nuo pikkulinnut edes kameralla. Tämmönen soratie, mutta kyllä tässä hetken polkee. Just katoin, niin tää on pari kilsaa yhteensä, että ei oo paha. Taas on rengaspuhki. Ei voida paljon, mutta testataan taas pumppaustaktiikkaa hetkiä. Katsotaan sitten, paikataanko nyt vai illalla.
aika pitkään ollut nyt tämmönen sorapätkä. Ei täällä muutenkaan mitään niinku, pitää kohta lähteä tonne johonkin isommalle tielle, että löytyy edes aamupalaa. Hullummaksi vaan mennä. Pitää kyllä katsoa, kunhan selviää isolle tielle, niin vähän noita reittejä uusista. Ollaan ollut toi vasen ranne vähän kipeä, niin näytä sillekään oikein hyvin. Kertoa siitä vähän lisää tuossa myöhemmin. Joo, ei näissä ole kyllä mitään järkeä tällaisessa. Enää kaikki kamatkin tippuu, kun tää pomppii niin vitusti. Siis miten tää voi olla merkattu tieksi? Eikä näy loppuun ihan heti. No, nyt ei auta enää kuin jatkaa. Kyllä täällä on semmonen matka tultu, että enää en käänny. Tää ei lopu ikinä. Jokohan nyt alkaisi olla voiton puolella. Tuolla menee auto ainakin. Yes. Tuolta tuli. Nyt tuli asfaltti. Olipahan reissu. No, nyt on hyvää tietä. Ei täällä kyllä edelleenkään mitään niinku palveluja näy. Katsotaan minne sitä, tai milloin sitä pääsee aamupalalle. Eiköhän täältä jotain tuu vastaan. No tommosella droonilla näköjään. Mä en tiedä mitä ne tekee. Lannottaa varmaan. Enpä ennen nähnyt. Ja mikä se siellä taas näkyy? Pelastus. 7-Eleven. Yes. Vois kyllä ottaa jotain muuta ruokaa kuin 7-Elevenin ruokaa, jos tossa on jotain tarjolla. Katsotaan mitä tulee. Sen näköinen soppa tuli. Ei mitään tietoa mitä tilasin, mutta hyvältä näyttää. Juomavaraista täydennetty ja rengas pumpattu, niin jatketaan matkaa. Hyvät oli ruuat tässä. Näitä koiria on taas ihan jatkuvasti täällä. Tuolla rätsättiin. Nyt on taas. Onneksi näissä on niitä ihmisiä piiloissa. Hei! Pakko oli tuolle pyörähtää hetkeksi tähän isolle tielle. Meni hermot noihin koiriin. Ei tässä ole mitään järkeä, jos joutuu 100 metrin välein pysähtyä hätyyttelemään niitä koiria. Tänään valehtelematta joku 20-30 kertaa varmaan
tapellut niitten kanssa. Ei oo oikein matka eteen. Puhkes vielä pahemmin sen rengas, oli pakko vaihtaa tuo toinen sisäkumi. Aika paska päivä. Toivotaan, että ei enempää tulisi tänään nyt näitä vastoinkäymisiä. Tässä on vielä yli 80 kilsaa matkaa. Ai vittu. No, katsotaan. Täällä mennään. 19 kilsaa jäljellä Nakhon Pathaniin. Ei oo paljon jaksanut kuvailla nyt. Hemmetin kuuma. Huoneeseen selvitty. Tällainen huone. 600 patia. Ihan hyvä sijainti ihan tuossa keskustan vieressä. Temppelit on. Nyt suihkuu ja sitten pakko lähteä säätää sisäkumeet ja pyykit pitäisi pestä ja nälkä on ja ehkä yksi olutkin. Otinkin aluksi vaan mopokyydin tonne johonkin pyöräliikkeeseen. Löytyy. Otin 4 kappaletta noita varasisäkumeita. Jokohan se riittäisi. Pyykinpesua. Otin kyydin johonkin itsepalvelupesulalle. Pitäisi varmaan kohta tulla. Noniin, 45 minsaa menee pesu ja kuivaus. Ehtii just käydä syömässä, jos tuolla aika siisti tommonen vene. Tuli aika siisti tämmönen lasi, mikä on niinku puoliksi. Siellä on tämmönen iso jääpala pohjalla. Tää onkin aika jees. Ei oo ennen tullut vastaan. Kohta pitäisi vielä soppa tulla. Noniin, ruoka tuli. Tämmönen kattilallinen soppa. Ja siellä on katkarapuja ja sieniä ja mitä vielä. Hyvä tää. Tää on vissiin niinku tom yum keitto. Aika rankka päivä oli kyllä jossain vaiheessa. Oli fiilikset aika matalalla. Silloin kun puhkis siellä isommalla teillä sen kumia. Aluksi niitä katukoiria ja sitten parit kumin puhkeamiset. Ja sitten ei oikein ollut enää ehjiä sisäkumeja jäljellä, niin meinas kyllä fiilikset laski aika matalalle. Nyt sai hommattua niitä sisäkumeja ja pyykit on pyörimässä ja kohta maha täynnä hyvää ruokaa, niin yritetään tästä taas lähtee. Kyllä on kaikki fiilikset tänään koettu. Ihan innolla lähden huomiseen. Huominen on vähän lyhyempi päivä. Tarkoitus joku 60-70 kilsaa vaan polkesta semmoseen kuin Samutsoon. Joo, mie sanoo tämmöinen. Joo. Jes, me jatka syömistä. Pyykit saatu. Pitää vielä hakea tuosta 7-Elevenistä joku olut ja limppari tonne huoneeseen ja lähtee vähäksi aikaa makoilemaan. Tuossa tuon Tönön vieressä pitäisi illalla olla vissiin jotkut iltamarkkinat, niin käydä siinä sitten illalla vielä
Huomasin äsken meikä aika palannut. Eka kertaa niinku kunnolla kärpsis. Eilen osti sen Nivean rasvan täältä. Kun loppui se haikkurasva, niin ei näköjään toimi niin hyvin. Kattelin noita videoita, niin näköjään olin ottanut vain jonkun kuvasarjan. Mulla siis puhkesi vielä tuossa joku pari kilsaa ennen hotelliin, niin ihan kunnolla tää takakumi. Niin piti taluttaa sitten hotellille vielä pyörä. Onneksi ne nyt oli vain se pari kilsaa, mutta huhhuh. Joo, no mut nyt on noita. Kattelin netistä, niin tuo on maailman korkein tommonen stupa-patsas. 124 metriä korkea. Se on se aikamoinen. Vielä korkeampi kuin se eilinen Buddha-patsas. Varmaan tuolla toisella puolella on sitten markkinat. Lähdetään katsoa sinne. Siellä näkyy nuo iltamarkkinoiden valot.ตอนปีใหม่นะตรวจนกเคราะห์ก็วันนี้น้ำบนบนที่ปีใหม่ก็ได้เอามาจากด้านบนเพราะว่าก็มีการตรวจนกเคราะห์ตรวจนก Otin tosta alkuun nyt 10 tämmöstä sataivarrasta. Ne tuli jo ihan täyteen noista sataivartaista. Ehkä jotain makeeta vielä tekis mieli, mutta katsotaan mitä löytyy. Vähän tylsä valinta. Otin tässä oli jotain kotitekoista jätskiä, niin suklaa ja kahvipallot sitä ja jotain suklaarouhetta päälle. 30 patia maksoi, eli alle euro. Eli ihan kiva oloinen kaupunki tää Nakhon Pathom. Jos silleen pariksi päiväksi pitää johonkin Thaikko-kaupunkiin tulla, niin tää voisi olla ihan jees. Lähellä Bangkokia. Ihan hieno paikka. Tosi kiva tuo iltamarkkina ja hienon näköinen. Yllättävän vähän täällä on näkynyt noita länsimaalaisia koko tän alkureissun aikana. Jos ei lasketa Chiang Rai sitä valkoista temppeliä, mistä ajoi ohi, niin varmaan voi yhdellä kädellä laskea länsimaalaiset, ketä on tullut vastaan. Jotenkin luulisi, että täälläkin niinku ees joku näkyisi, mutta ei näkynyt tuollakaan ketään. Huomenna tulee kyllä tilanne muuttumaan. Lähden sinne eteläänpäin ja se huominen paikka oli Samut Songran. Se on semmonen, missä on joku iso kelluva markkina. Ja sit siitähän lähdetään tonne Siaminlahden rannalle Huahiniin ja sinne Surattani ja Chumphonit ja muut, niin niissä nyt on kaikissa paljon turisteja. Tää oli nyt varmaan viimeinen tämmönen paikka, missä ei niin paljon oo. Joo, nyt toi nukkuu. Tai pitää vielä vaihtaa se sisäkumi ja sit nukkuu ja aamulla jatketaan. Niin jossain vaiheessa siitä minun vasemmasta ranteesta sanoin, niin siitä on tosiaan siihen vasempaan ranteeseen alkanut pakottaa jonkin verran. Ja sitten niinku siitä pikkurillistä ja nimettömästä on ruvennut tunto lähteä. Tai nyt on jo ihan lähtenyt. Että ne on vähän niinku käyttökelvottomat. Me luvin siitä netistä, niin se on joku tommonen hermo-ongelma, hermopuristusongelma, mikä pyöräillessä monille tulee. Et sinällään vähän huolestuttava, mutta ei se nyt vielä silleen mikään superpaha on, mutta tässä on vielä aika paljon reissua jäljellä. Nyt katsotaan minkälaiseksi se menee. Hotellilla ollaan. Nyt nukkuu. Tai siis vaihtaa sisäkumiin.